talvista on ja luntakin tuossa silleen tuli sopivasti. Tuolla lintulaudan alla käy metsähiiri ruokailemassa, kun sinne on nuo linnut tiputtanut auringonkua, siemeniä ja pähkinöitä. Toi hiiri asuu tuossa kannossa, mikä on tuossa kumpareella. Tai toi kumpare, mikä tuossa näkyy, niin se on kanto. Ja siellä kannossa on tuommoisia sopivia pikkukoloja, mihin se pääsee pujahtamaan. Pahoittelen, että tämä kuva heiluu ja vatkaa, mutta mulla ei sitä telinettä ole vieläkään. Mutta rotta toi ei ole, koska sillä on pyöreät korvat ja pitkä häntä. Se on vaan aika ison kokoinen, mutta ei se rotta ole. Ehkä se on syönyt tukevasti. Mutta ei tuolla ole mitään väliä, se saa olla tuossa, koska se on ihan harmiton yksilö. Se kerää pois vaan kaiken, mitä jää jäljelle toisilta. Ja sitä paitsi metsähiiret on rauhoitettu ja tietääkseni, että eipä sitä saa kyllä muutenkaan niin kuin ruveta sen kimppuun käymään. Sillä ei vaan saa tarpeeksi tarkkaa kuvaa siitä. Tämmöisissä kameroissa toi on vähän, että kun zoomaa tarpeeksi lähelle, niin kuva rupeaa vispaamaan ihan sikana, vaikka se ei oikeasti käsissä niin kauheasti vispaiskaan. Aika jännä, että se tosiaan uskaltaa mennä tähän aikaan päivästä, kun voisi kuvitella, että tuolla on jotakin brutaaleita lintuja tai sitten joku naapurin kissa vaanimassa. Mutta ilmeisesti, jos tarpeeksi kova nälkä tulee, niin kyllä se sinne sitten uskaltaa mennä. Ja aika monta kertaa se käy, koska se on tuossa jo tovin verran ollutkin. Luulisin, että menee enemmän energiaa tuohon juoksemiseen, kuin sitten mitä saa hyötyä siitä, että siellä käy. Tosin mä luulen, että se kantaa noita varastoon. Et siksi se menee tuossa edestakaisin, että se vie noita siemeniä varastoon ja sitten se syö myöhemmin. Että jos tuonne menisi katsomaan tuonne kannon sisään, niin siellä olisi melkomoinen varasto kaiken näköistä heinettä. No, sepäs meni kovaa. Nimittäin ei olisi yhtään sanottu, etteikö tuossa voisi kissa käydä kimppuun, kun tuossa naapurissa on niin monta kissaa, että se ei olisi yhtään ihme. Ja nyt ei näy yhtäkään lintua muuten missään. Kaikki linnut on kadonnut. Nopeita ne on näköjään, kyllä noikin. Mä kadotin sen koko jutun täältä näköjään näkyviltä. Noin. Taas mentiin. Mutta ei mitään. Siellähän se sitten tekee töitään. Mutta täältä nyt sitten näihin talvisiin kuviin ja tunnelmiin. On oikein niin kuin kauniin näköistä nyt tuolla ulkona ja pääsevät hiihtämään kaikki, jotka haluaa hiihtää, koska kyllä toi lumi nyt jo ainakin tuommoisilla pelloilla, missä ei ole kynnetty maata ylösalasin, niin kyllä mä luulen, että siellä pystyy jo hiihtämään ihan hyvin. Semmosta se on. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.